good day from our farm. Here is Rafael and Mimosa. Why I didn't publish videos for a while? Unfortunately, we lost our dog, brother of Rafael, for cancer in only age 2 years. He got very aggressive bone cancer, osteosarcoma, and we tried to do our best for the rest of his days, and we tried to cure him as well, and that didn't just work. So I didn't have much time to film and make edits and all this process, and my energy wasn't that good. But fighting can be like this, or it can be literally fighting, or life can bring something that you need to fight for, sickness or whatever. Let's pray that we will stay with health. We will do our everything to keep our health. So that's the only key. So let's be grateful of every single day that we can live on this planet, because this situation taught us that the life really can end in one moment. So the best lesson was again that we need to be extremely grateful from every day that the God allowed us to stay in this moment, this life. We don't have any other moment. We have only this moment. So we need to use our time, this time, as best always as we can. Be always your best. About the trainings that I'm going to demonstrate you in these next videos, they were filmed in April and it's already July. And when I can see the development for now is huge, but I don't know if I already told, but I hurt my elbows. I was training too much sparring that I needed to stay almost 2 months without sparring. So we were more training about techniques and soft trainings, and luckily I was able to do kickings in Muay Thai. So there is always something that you can do. So if you got a little injured or you got some problems, which all the athletes will have, some hard moments, that things don't work as we hope. That's how we kind of separate persons who has adversities, and only few from people will keep going. You need to keep going whatever happens, because in this modern nature here, we don't need to do much to survive. We need to go work, and we need to go to supermarket and pay our foods. But we really don't need to survive with our bodies, or we don't need to hunt our foods. We don't need to run if someone is trying to catch us to eat us, We don't need to have this kind of survival skills. So we need to have ability. We need to have a courage to create this ourselves. If we don't do that, someday can happen something that forces us to start to practice this kind of survival skills, That was actually happening for me. But yes, these clips are pretty nice. These are from April, and tomorrow we will have a graduation of Muay Thai. It's my second graduation, so I'm waiting for that, and let's hope that I can film again, keep editing, keep publishing these stories about life. So enjoy. Treina sua resistência, entendeu? Bate 2, 3 e sai, Melissa. 2, 3 e sai. Nice. Hengä. Pitkä syvä hyppä. Hyvä mellu. Cotovelo, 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 joelho, isso. Hyvä, hieno. Just näin. Katoko terävää? On terävä näköistä. Hyvä mellu. Jab direto, bora. Jab direto, bora. Jab direto, bora. Cruza direto, cruza. Cruza. Direto, cruza direto.
Yeah. Cotovelo. Hyvä. Nyt on kova. Hyvä. Nyt on voima. Paina vaan kova, paina läpi. Potka se paskakseen. Noin. Direto, cruza direto. Hey. Cruza direto, cruza. Cruza direto, cruza. Jab direto cruzado, bora. Yes. Muista tekniikka. Eli jos lyö vähän takaisin, että siinä on jotain järkeäkin sitten. Tekniikka. Yksi käsi edessä vaan mellu. Just noin. Sun ei aina välttämättä tarvii mennä eteenpäin. Mitä lähempää sä oot, sitä vähemmän voimaa. Sun täytyy olla vaan lyöntietäisyydellä. Jos sä otat askelta taaksepäin, niin pysy itsekin vaan samassa paikkaan, niin sä pystyt lyödä sen takaa oikein kovempaa. Hieno! Siinä oli voima, siinä oli voima. Tolleen sä liikut jaloilla. Nopeutta jaloilla. Pidä se beisin vahvana. Beisi pitää olla vahva. Hieno, se oli hieno. Hieno, hyvä, hyvä. Hyvä taka oikein. Hieno, hyvä, hyvä. Just noin. Blokkia ja jabi, se oli hieno. Tossa oli pituutta, just noin. Não sei, possivelmente algumas coisas, mas luta não. Só na Mas academia. segunda-feira treinamos Certo também. na academia então, né? Não sei, não. Depende. Mas com certeza fazemos alguma coisa. Possivelmente, De manhã, que tal? eu acho que é de manhã. Obrigado pelo presente que você me deu. Hyvä melu. Hyvä, tupla tosu. Hyvä. Tem estômago? Pakko kyllä sanoa, että Mellu näyttää vitu siistiltä, kun sun noin hiukset on kunnon soturikyypäri, kun spartalainen tulee tosta. Sitten toi Asu on vielä tommonen spartalainen hamme, mikä niillä on. Hyvä, siinä oli vahva, just noin. Tolleen saat voimaa se takalyöntiin. Tollainen sattuu jo. Jep. 10 tähtiä tuossa äskeisen lyönnillä. Hieno, hieno, siinä oli voimaa taas. Se oli hyvä jabi. Hieno yritys.
Koita meillä kehittää jotain uutta välillä, että et aina saa sitä samaa, koska jos oppii ennakoida. Välillä pitää vaihtaa vähän kombinaatioita. Ja mielellään ei sama lyöntikombo ei halua... Hyvin jaksaa. Siinä on 4 minuuttia mennyt. Oi, siinä oli voimaa. Väsyneenä jaksaa vielä, hyvä mellu. Mä vasta aloitin. Mello on siis tehnyt tätä lajia todella vähän aikaa, vähän tunteja. Ja laji on ollut siis thai-boxingi. Se huomaa tuosta stanssista, että sillä on niinku tasastanssi. Ja kädet pysyy koko ajan ylhäällä niinku yli otsan, koska se on tehnyt thai-boxingia. Mutta todella vähän aikaahan Mello on tätä hommaa tehnyt. Siinä mielessä tosi pitkälle päässyt jo. Ja tuntuu, että joka reenissä se kehittyy. Joo, kato! Hyvä. Oi, se oli overhandi, katohan sieltä tuli. Hyvä. Suojaa. Vaikka se näyttäisi, että mä oon toiminta sen jälkeen, niin kun se sattuu, niin sillä suojaa sydän. Sä et oo se. Tästä tulee nenästä. Joo, hyvä Mellu. Hyvä. Huomaatko kuinka paljon toisen ihmisen veri antaa sulle lisää energiaa? Ja sit kun itseltä valuu verta, niin sulla tulee heti taas vastaan. Sä tunnet itses heikoksi silloin. Sä toisen vuotamaan auki, niin se on aina semmonen niinku motivaatio. Hieno. Sitten jos sä haluat pelaa tosi rumaa peliä, mutta täysin laillista, niin sä voit ottaa sen sun etukäden, painaa sen nenään kiinni, laittaa sen verta sen sun hanskaan ja levittää sen veressä silmiin. Ei kun toimii, levitä sitä, se ei näe, se naamahan veressä, se näyttää epätoivoiselle. Joo, mä oon täällä ekstra naurunut. Se on jo 6 minuuttia pyöritty äijät. Ladies and gentlemen. Hammassuojat meni kuivaksi. Okei, minuutti vielä. Mä kellotan minuutti tästä. Vika minuutti tässä. Ai, sieltä osuu. Oho, se oli hyvä. Nopea. Hieno, siinä oli hyvä kompi. 1, 2, 3. Siellä on mennyt treenit perille, just noin. Hyvä. 10 sekkaa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pip. Hyvä Mellu. Käsi. Kiitos. Nice.
Afasta depois vai pra cima. Silloin kun Timo rupeaa noita antaa, niin muista se sun jabi. Sä saat heti etäisyyttä Timosta tosi paljon. Heti kun se alkaa lyömään, anna se jabi vähän rohkeasti, ettei se vaan rupea hakkaa sua. Varsinkin sit kun sä oot vähän pinteessä. Noin hyvää. You have to confuse him. Go in, go out, fast. Jabilla hämäät ja sit Go, takakädellä lyönti. 3 punches and go out. Nice. 3 punches, pum, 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 go out. Go out. Yeah, go out, go out. You punch back after 3 punches. Jabi. Hyvä. Hyvä mennä. Let's go. Punch, punch. That's it. Oh, that's all. Huomaatko kuinka se tulee lähelle, ettei se voi lyödä sitä? Se on sieltä tukahduttamista, mitä mä sanon. Punch, punch. Jos pääset lyöntietäisyydessä, se tulee lähelle, niin sä satut tästä. Noin, kato. Punch, punch. Let's go. Koita pitää se sun etäisyys. Niillä jabeilla saat pidetty niin hyvin. Se on niin pitkät kädet. Punch, punch. Lyö vaan. Se työntää päätä tolleen aivan vasen yläkoukkusta naamaa. Se työntää naamaa tolleen vasen yläkoukku. Se työntää aina samalle puolelle. Sitten nyt vasen koukku. Taas sut kertaa vasen koukkusta. Nyt kun mä en tiedä kumpi on oikein, kumpi on. Nyt se työntää. Nyt vasen koukku. Ja millä? Vasen koukku. Vasen Ei yläkoukku. auta. Kumpi on vittu vasen käsi? Mikä vittu tietää kumpi on vasen käsi? Move more velocity. More fast. More fast. Fast, fast. Oh, let's go. Oh. Shoot. Yeah. Yeah. Yes. Punch, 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 punch. Punch, punch. Punch. No push, punch. Punch. Yes. Punch, forward. Toinen vasen koukku. Tota mä tarvitsen. Tolla se tekee. Tää oli ylä. Niin se on vasen yläkoukku. Punch. Tolla se työntää aina se päätä samaan suuntaan. 10 seconds. Totta sieltä taas. Se tekee sun sama liike koko ajan. Punch, Vasen yläkoukku, sä osut siihen. From body. Hyvä. Just näin. Menikö 2 minuuttia? Joo, ylikin. Mut voi jatkaa vielä jos jaksaa. Pitkiä lyöntejä, älä irta jalkoja maasta. Jalat pysy maassa. Sillä katsotaan taklaa maassa. Pitkiä lyöntejä. Se ei oo käsillä se lyönti, lähtee vaan vyötärössä lyönti. Käännä vyötäröä. Hyvä, parempi. Hieno, se oli hieno. Juu. Siinä oli voimaa. Usa pra se proteger o... Léo, aproveita pra se proteger. Deixa ela entrar no C. E você vai fazer igual eu fiz com você. Você vai dar um ou outro de vez em quando, entendeu? Isso, deixa ela entrar no C. Eu quero que ela solta... Eu quero mais velocidade, tá, Melissa? Entra com mais velocidade e sai. Entra... Isso, Melissa. Só que quando ele revida, te atrapalha. Yes. Assim, Léo, assim você tá ajudando ela a treinar e tá treinando a sua resistência, entendeu? Hyvä. Bate 2, 3 e sai, Melissa. 2, 3 e sai. 3 punch and go out. 3 punch and go out. Ja alat pysyä maassa. Rauha. Rentoilu. You need to breathe. Rentoilu. Hyvä. Remember. Yes. If you don't wanna gritar. Get tired. Inglês, gritar. Make sound. If you don't want to make sound, just solta. Yes, you need to let. Happi nenän sisään sulla ulos. Ota pikku hiljaa. Sori. You are tired too. Hyvä. Ihan hyvä. Olet työnnet sille, sä voit työntää sitä pois siitä läheltä siitä. Työntö on hyvä. Boa, Léo.
Deixa ela entrar mais, Léo. Eu quero que ela tenha uma explosão. Ela não tá conseguindo explodir porque a gente tá revidando. Ela precisa bater mais no saco de pancada por causa disso. Já vai mal. Isso! Assim ela tá treinando. E você treina a resistência, entendeu? De vez em quando você dá um nela quando ela baixar a guarda, mas de vez em quando, entendeu? Assim, eu quero ela treinando mais, entendeu? 10 seconds. Se a gente fica batendo Go, nela, go, ela não go, consegue go. treinar e ela não vai desenvolver. Isso. Mas aí você tá abaixando muita guarda, Melissa. Isso. Bate 1, 2, 3 e sai. Melissa, melhorou muito, viu? My first MMA sparring. Oh shit. Vamos lá. Vai. Sai do chão, ok? Tapa se Melu. Quem sabe? Nice, nice. Your first fight. It was first. It's your first fight. It's nice. It was nice. Let's go. One more. Nyt vihalla. One more time. Läpsäsi se liikaa. One more time. Lagerta. Nice, nice. Yes, me. Punch, punch, punch. Punch. Let's go, let's go. Let's go. Me sen päällä, se vatsan päällä istuu. Nyt on hyvä, kierro se jalat sen ympäri. Jalat vatsan ympäri. Jalat vatsan ympäri. Kierro jalat. Nice, nice. Laita Mellu jalat. Jalat täältä. Sisään, sieltä. Sitten yhdistä ne. Yhdistä jalat. Laita käsi täältä. Push. Ei, sieltä. Push. Sieltä. Yes, push. Sieltä. Nice. 2.